Moi! Haluatko oppia suomea? Hyvä! Seuraa vain minua ja minun opetusvideoita. Minä olen Jenni ja olen suomen kielen opettaja. Tule mukaan! Tässä videossa opit suomenkieliset numerot. Opiskelemme myös numeroiden kanssa tarvittavaa sijamuotoa, partitiivia. Numerot 0-10 ovat seuraavat. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Luvut 11-19 muodostetaan sanan toista kanssa. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Kymmenet muodostetaan sanan kymmentä kanssa. 20, 30, 40, 50. Kymmenten välissä olevat luvut muodostetaan seuraavasti. 21, 22, 23, 24, 25. Sitten tulee luku 100. Jos niitä on monta, sana 100 päättyy pitkään vokaaliin. 200, 300, 400. Pitkä A on partitiivin tunnus. Sitten tulee luku 1000. Jos niitä on monta, tarvitaan taas partitiiviä. 2000, 3000, 4000. Seuraavaksi opiskelemme tärkeimmät säännöt partitiivista. Partitiiviä tarvitset kaikkien muiden numeroiden paitsi numeron 1 kanssa. Vertaa seuraavia ilmaisuja. Yksi kahvi, kaksi kahvia. Yksi päivä, 10 päivää. Yksi puhelin, 3 puhelinta. Yksi tietokone, 2 tietokonetta. Partitiivi muodostetaan seuraavasti. Sääntö numero 1. Jos sana loppuu yhteen vokaaliin, partitiivin pääte on A tai Ä. Jos sanassa on vokaaleja A, O tai U, pääte on A. Ja jos sanassa on vokaaleja Ä, Ö tai Y, pääte on Ä. Usein myös niissä sanoissa, joissa on vain vokaaleja E tai I, pääte on Ä. Tätä sääntöä kutsutaan nimellä
vokaaliharmonia. Sääntö numero 2. Jos sana loppuu kahteen vokaaliin tai konsonanttiin, pääte on ta tai tä. Sääntö numero 3. Jos sana loppuu vokaaliin e, pääte on tta tai ttä. Jos haluat opiskella enemmän partitiivin sääntöjä, voit katsoa tämän videon. Hienoa! Nyt sinä osaat numerot suomeksi ja osaat muodostaa partitiivin. Nähdään!